Hyvät katsojat lämpimästi tervetuloa jälleen pulssin pariin kuulostelemaan sitä, minkälainen on suomalaisen yhteiskunnan syke. Ja ehkä tänään ajattelen erityisesti sitä, että, että tämä syke on, on, on sykkinyt meillä jo pidemmän aikaa, ei ainoastaan meidän elämämme aikana, vaan vähän vähän aikaisemminkin. Se, että me olemme tänään tässä, Suomalaisena yhteiskuntana. Sillä on oma historiansa ja joskus on hyvä vähän kaivautua sinne omaan menneisyyteen, historiaan ja etsiä sieltä jotakin semmoista arvokasta, joka voi auttaa meitä myöskin tämän päivän elämässä. Suomihan on maa, joka koostuu erilaisista heimoista ja me ja aina, aina kerromme vitsiä savolaisista ja, ja, ja hämäläiset ovat hitaita ja, ja pohjoisen ihmiset ovat sitä ja tätä. Karjalaiset tulivat sitten sieltä evakkona tänne. Me tiedämme omaa historiaamme. Meidän heimojemme joukossa on yksi osa tätä kansaamme, jonka kohtalo on ollut, voisiko sanoa, muita rankempi, voimakkaampi, väkevämpi. Kuitenkin joukko, josta hyvin vähän puhutaan. Puhumme inkeriläisistä, kansasta ja heimosta, joka asuu tuossa Pietarin ympärillä ja, ja Suomenlahden eteläpuolella. Sieltä on kerrottu monta kiintosaa tarinaa ja on hyvä tuntea myöskin se omana historianamme osana sitä. Ja tänään paneudumme ja, ja saamme tutustua yhteen tämmöiseen tarinaan, kun mulla on vieraana täällä sen alueen ja kansan vahva tuntija Isto Pihkala. Tervetuloa isto. Kiitoksia, on mukava olla tässä ohjelmassa. Ja, ja niin kuin sanon, että sen verran, sen verran voimme tunnustaa tässä julkisesti, että olemme kumpikin osa tämän kansan vaiheita oman historiamme kautta. Kyllä, kyllä ollaan jo. Oliverisi ainakin. Niin, äitimme ovat, ovat sieltä. Ää, kun puhutaan inkeriläisistä, puhutaan yllättävänkin ää, sivistyneestä, koulutetusta kansasta. Ää, mikä tämä kansa oikein oli? Sillä on historiansa niin kuin meillä suomalaisillakin, se on eräistä, siis kolmesta heimosta yhteen kasvanut tällainen suomalaisuuden osa. Eli mehän olimme Ruotsin vallan aikana alla ja silloin Ruotsi vallotti näitä Itämeren alueita ja maakuntia ja Inkerin maa on tällainen alue jonka Ruotsi vallotti ja joka sitten asutettiin siellä entuudestaan asuvia inkeroisia mm -hmm. tai inkerikkoja täydentäen sitten muuttoliikkeelle, joka suuntautui Savosta ja, ja sitten tuolta Karjalan kannakselta Äyräpään seurulta mm -hmm. niin sinne, sinne Inkerinmaalle. Eli äyrämöiset Savakot ja Inkerikot on se heimo paletti, josta siellä puhutaan, kun meillä puhutaan savolaisista, karjalaisista ja pohjalaisista Just, ja niin poispäin. Se on, se on tällainen, tällainen kansa. Voi sanoa, että tämmöisen inkeriläisyyden semmoinen tunnistettu alku on 1600-luvulla juuri näissä Ruotsin valotuksissa. Mutta alue on ollut aina suomalais-ukrilaisten, siis Suomen heimoisten asuttamaa. Siellä on ollut vatjalaisia, vepsäläisiä ja inkerikkoja. Ja se tavallaan se raja idän ja lännen välillä heijastuu myöskin siitä, kun tänään puhumme aivan tietystä henkilöstä, me puhutaan kirkonmiehestä, että, että se inkeriläinen usko on ollut pääosin luterilaista. No kyllä tämä on juuri, koska tuota, Ruotsissahan oli tämmöinen luterilainen uskon pakko silloin näiden eurooppalaisten uskon seurauksena ja, ja silloinhan näistä inkerikoista osa, jotka oli siis ortodokseja, niin oli tämmöisiä uskonpakolaisia ja lähtivät sitten tuonne Moskovan suuntaan asettuvat Tverin alueelle. Siellä on tämä Tverin kulttuuri on syntynyt meidän heimoisista sinne. Mutta sitten, sitten juuri tämä savakoiten ja, ja äyrämöisten täydennys toi sitten loisen luterlaisen inkerläisyyden. Se on, Ruotsihan huolehti siitä luterlaisista luterilainen kirkko toimi itse asiassa maallisen hallinnon rakenteissa siinä ja, ja, ja luterilaisuus omaksuttiin hyvin selkeästi, koska siellä, missä ollaan tämmöinen rajan kanssa, niin se on niin vahva hmm. identiteettitekijä. Kun, kun jos nyt ajatellaan, rajoitetaan nyt pikkusen tiiviimpään, lähdetään 1900-lukua ja vaikka itsenäistä Suomea. Siellä oli luterilainen kirkko, luterilaiset seurakunnat. Oliko, oliko se jotenkin itsenäinen kirkko vai oliko se osa Suomen luterilaista kirkkoa? Ei, kyllä se on ollut, siis ei ole Suomen luterilaisen kirkon osa ollut koskaan. Se on, se on tuota, aikanaan Ruotsin luterilaista kirkosta irrotettu sen rauhanprosessien kautta ja, ja se jäi tänne niin Venäjän puolelle. Se on itse asiassa sen Ruotsista irtautumisen jälkeen se oli hyvin vahvasti saksalaista luterilaisuutta. Siis Baltian luterilaiset ja, ja, sitten tämä Suomen side rakentui uudelleen sitten autonomian aikana, eli siis mm -hmm. Napoleonin sotien jälkeen 1800-luvulla. Ja 1800-luku oli sitten semmoinen kultakausi Inkerin kirkolle. maaorjuus lakkautettiin. Nämä oli maaorjina, siis nuo venäläiset ruhtinat omisti nämä. Myöskin minun esivanhempani, ne oli Aivan. Ruhtina Spankon omaisuutta. Ja vasta sitten 1860-luvulla, kun maaorjuus lakkautettiin, niin he niin kuin vapautuvat ja se alkaa se Inkerin kirkon kultakausi. Hyvin nopeasti nousivat. Siinä oli Pietarin markkinat, jolle maanviljelystuotteet meni kaupaksi ja hyvin nopeasti vaurastuttiin siellä. Ja, ja, ja näin ollen siis sinä aikana sitten ne papit, jotka palvelivat Inkerissä, olivat niin kuin Suomessa opiskelleet, Suomen kirkossa vihittyjä pappeja. Niin... No siis osa. Aika paljon autonomian ajan papeista oli Suomessa opiskelleet. Sen lisäksi myöskin Tartossa ja tuolla Baltian maissa, koska Inkiläiset autonomian ajan oli hyvin läheisessä kontaktissa tämän saksalaisen luterilaisuuden kanssa. Saksalainen luterilaisuus tuli sinne 1500-luvulla jo Moskovaan ja muuten mm -hmm. näiden saaripuolisoiden vetäminä, mm -hmm. ammatti arkkitehteinä ja muina. Se oli sellainen yläluokkainen. Mutta sitten nämä tota Inkerinmaan talonpojat, niin sehän oli alaluokkainen ja se säilytti tämän suomen kielen vahvasti ja, ja tota, se toimi tämmöisenä itsenäisenä rovastikuntana oikeastaan tämä tai omana kieliryhmänänsä siinä saksalaisen. Ja eikö ollut niin, että, että siis Viron kirkkohan on ollut hyvin pitkälti myöskin Saksan? Saksalainen noin alunperin, että se papit ovat, ja joku on jos, jopa sanonut, että, että vasta oikeastaan meidän aikana me virolaiset tuntevat luterilaisen kirkon niin kuin omaksi kirkoksi. Kyllä se, joo ja sitten siis virolaiset kokee sen luterilaisuuden niin omaksi tässä hernhutilaisessa muodossansa, niin. että et siis tämmöinen maalikkoliike, mutta siis se kirkon ylärakenne se oli liian tämmönen, tämmönen, ää, ää, aatelinen, voi sanoa näin. Tätä aateliongelmaa ei ollut siis suhteessa meidän luterilaisiin isäntiin Inkerissä, koska ne oli ortodokseja. Siis kansa oli luterilaisia, mutta monin paikoin nämä ortodokset ruhtinat suhtautuivat hyvin suopeasti näihin luterilaisiin. Näki, että on ahkeria ja tunnollisia, rehellisiä ja he olivat kyllä maaorjinakin näiden, näiden, siis suosiossa, eikä se maorius silloin ollut ollenkaan niin rankkaa kuin esimerkiksi kolhoositalous sitten myöhemmin. My, niin, aivan. Et siellä, siellä oli hyvin niin kuin, tilaa henkisestikin kasvua. No. Ja, ja tähän, tähän kontekstiin nyt sitten, sitten liittyy henkilö, jota, jota on joskus puuteltu jopa Inkerin piispaksi. Ja Inkerin Kyllä. kirkossahan ei, ei varsinaisesti kai nimellisesti koskaan ihan omaa piispaa ole ollut, mutta, mutta jos näinkin merkittävä Sanonta on, niin silloin täytyy kysyä, että kenestä on kysymys. Me puhumme tämmöistä henkilöstä kuin Jal Jalmar Laurikkala. Joo. Voitko vähän avata noin taustaa, että kuka tämmöinen Jalmar Laurikkala oli? No, Selim se, Jalmar Laurikkala oli Suomessa opiskellut nuori teologian kandidaatti, kun hänet vihittiin sitten pappisvirkaan. Ensin tänne Länsi-Inkeriin, Novasolkan, Soikkolan, Kattilan seurakuntiin, joka antaa sitten tämmöinen emäseurakunta, oli silloin Moloskovitsa, tämmöisiä kappeliseurakuntia. Mm -hmm. Hän aloitti siellä pappistyönsä ja hän oli kyllä käynyt siellä, hänen opiskelutoverinsa oli houkutellut häntä Inkeriin ja hän sai sieltä sitten viran. Että hän on ihan Suomen suomalainen, mutta inkeriläistä kyllä perusteellisesti. Jalmari Laurikkala on siis syntyään Pyhärannasta tuolta Se on siis tuolla länsi rukoilevaisalueelta tämä rukoilevaisuus heijastuu myöskin hänen uskon näkemykseen. on matalakirkollinen, mutta, mutta, samalla hyvin vahvasti kansankirkollinen mies. Hän ei ollut ainoa niin suomalaisia pappeja, oli hyvinkin tunnettuja. Ja juuri autonomian aika, niin siinähän oltiin osa sitä Venäjää. Hmm. Syngneuksen niin. Uuno oli siellä, Saarisen, Saarisen vanhemmat oli siellä, Uurassaari Saarni, monet muut oli lähtöisin näistä inkiläispappiskoleista. Mutta miten, miten, miten tämmöinen niin Länsi-Suomessa kasvanut, niin miten hän innostuu Inkeristä? No, kyllä mä luulen, että siinä oli jollakin tavalla taustalla juuri tämmöinen herätyshenkinen hernhutilaisuus ja sitten nämä Martti Rautasen ja monen muun tämmöiset niin kuin esimerkit. Se oli semmoinen eksoottinen alue ja mm -hmm. toisaalta sitten taloudellisesti sen verran vahva, että kilpaili niin kuin nuoren papin virka, ensimmäistä virkapaikasta hyvinkin suomalaisten maaseurakuntien kanssa. Että siellä oli saavutettu vuosisadan vaihteeseen, siis 1800-1900-luvun taitteeseen, niin varsin vauras ja hyvä Seurakunnan elämän taso. Minkälainen, ja... seurakunta rakenne, siis Inkerima, silloin, siis nyt me puhutaan alueesta, joka on, on pikkusen Pietarin pohjoispuolella, ei köyhä menee sitten vähän sinne, kiertää Pietarin ja tulee sitten tänne, tänne niin kuin nykyisen Viron alueelle. Joo, se, se on siis stolpavan rauhan rajat suurin piirtein, mikä, mikä? Ruotsi silloin aikanaan valotti 1900 luvulla Minkälainen mikä, kirkollinen elämä siis oli, oliko siellä yksi, kaksi vai useampia seurakuntia, paljon kuin siellä pappeja tuommoisessa alueella sitten on. Ja miten kuinka paljon siellä on väkeä ollut siis? Siellä on parhaimmillaan ollut väkeä noin 200 000, siis suomenkielisiä. Suomen kielisiä, joo, ja, joo. Ja, ja, joo. ja, niin kuin suomalaisiksi tunnustautuvia. Sen lisäksi on ollut tietysti virolaisia, koska virolaiset olivat luterilaisia ja he leimasivat myöskin sitä sitä kirkkoa, ja saksalaisia. Saksalaisia oli muutamissa kylissä hyvinkin paljon. Mm -hmm. Mutta tämä inkeriläisyys rakentuu siihen, että nämä seurakunnat oli aika lailla selkeästi, ja kylät myöskin, niin kuin valikoitunut etnisesti. Oh. Ja, ja siinä mm -hmm. siis yhdessä kylässä puhuttiin yhtä kieltä. Ja. Ja, se, ja, ja sitten tämä luterilaisuus säilyi aika puhtana, koska saari Venäjällä oli tämä uskontalaki, lainsäädäntö semmoinen, että jos syntyy seka-avioliitto, niin perhe on aina ortodoksinen. Eli Joo, ei jo. se luterilaisuus ole väistyvä. Ja sen takia nämä saksalaiset luterilaiset, tsaaripuolisokkin yleensä sitten olivat ortodokseja, vaikka, vaikka he olivat niin sydämeltään monet niin loppuun saakka luterilaisia. Joo. Ja he suosivat tätä joukkoa. Siinä oli jännä tämmöinen rakenne, jossa se, se luterilainen kirkko sai elää varsin itsenäisesti. Siinä, siinä oli sitten myöskin tämä pyhä synodi eli valtio määräsi sen, että luterilaiset muodostaa yhden kirkon. Ja se, siinä oli tämmöinen Saksan, saksalaisten hallitseva superkonsistorio, jonka sisällä sitten toimii ikään kuin rovastikuntana tämä vahva luterilainen. Se purkautui kyllä jo tuossa 20, siis nepkauden aikana. Hmm. Silloin, silloin, todellisesti kyllä perustettiin Moskovassa itsenäinen Inkeri-Lutelain kirkko. Ja jossakin, Joo. jossakin törmäsi juuri tähän ajatukseen, että, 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 että itse asiassa tämän Venäjän vallankumouksen tuloksena niin kuin hetken aikaa oli jopa semmoinen unelma, että kun siellä oli ollut vahva ortodoksikirkko kytköksissä tsaariin ja, ja, siihen hallitsevaa luokkaa, niin nyt koittaa uskonnon vapauden aika ja ilmeisesti koko se Leninin porukka siinä ympärillä hetken aikaa jopa olikin vähän epätietoinen siitä, että mitä jos annettaisikin ihan totaalinen uskonnon vapaus ja sen Ikään kuin suojissa sitten tämä luterilainen kirkkokin pääsi aika lailla, kai vahvistuu ja voimistuu. Kyllä ja tässä tämä al alkuaika oli juuri siis, jota siis Seelimi Laurikkala käytti siis häikäilemättömästi tai taitavasti hyväkseen. Ja hänhän oli itse asiassa niitä henkilöitä, jotka niin ajoi sen. Meidän täytyy muistaa, että siis tsaari Venäjä ensimmäisen maailmansodassa oli käynyt sotaa saksalaisia varten ja saksalaiset oli leimaantuneet. Aio. Joo. Ja hän taitavasti tämän Pietarin suomalaisuuden nosti sieltä irti ja, ja, ja tota, haki sille vahvistuksen siis suomenkielisenä inkeriläisenä luterilaisena kirkkona siis 1920-luvulla Moskovassa. Meillä on siis ihan paperit siitä olemassa. No vai, niin. Mutta sitten tilanne muuttuu hyvin nopeasti, kun Siis tämähän oli tämmöinen menshevikkien idea, tämä tämmöinen demokraattinen Venäjä. Joo. Ja sitten tulee tämä kansandemokraattinen, eli bolshevikkimallan kumoissa. Se lähtee sitten tälle vahvasti ateistiselle linjalle. Kyllähän menshevikikin oli sitä, mutta, mutta, ei niin aggressiivisesti. Ja, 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 sen jälkeen sitten tämä perustettu Inkerin luterilainen kirkko joutuu hyvin nopeasti vaikeuksiin. Ja niissäkin vaikeuksissa Laurikkala sitten... Toimii, koittaa saada karkotettujen pappien siellä, seurakunnan hoitajia sieltä herätysliikkeessä kasvaneista saarnamiehistä. Ja hän yksinkertaisesti niin kuin elättää, saattaa sitä kirkkoa aina siihen päivään saakka, jolloin hänet heitetään maasta ulos. Ö, jossakin törmäsin tähän, hän oli samanaikaisesti myöskin Viron luterilaisen kirkon... Siis, ö, kyllä sen vastaava. kyllä sen jälkeen, kun kun tuota viro tarttui rauhan 1920 itsenäistyy niin ne virolaiset jotka jäivät ne venäjän puolelle niin kyllähän ne liittyy no, tähän Inkerin kirkkoon. Just, siellä joo. oli vironkielisiä seurakuntia myöskin just, ja Pietarissa on edelleenkin Inkerin kirkon sisällä uh -huh. et siis Inkerin kirkko ei enää ole vain Suomen kielellisten ja virolaisten kirkko, vaan se on e, kirkko, niin kuin kirkon pitää ollakin. Siis uskon yhteisö, joka on avoin kaikille e, kielille ja kansaryhmille. Ja Lutherin äidinkieliperiaatteen mukaan, niin seurakunta saa valita äidinkielensä. Siellähän puhutaan, tai siis jumalanpalveluksia vetetään kymmenellä eri kielellä sen kirkon sisällä jo. Tuossa jo vähän tulikin esille se ajatus, että siis tästä Laurikkalasta kasvoi siis tämmöinen se pappi, joka, joka, joka niin kun piti vallankumouksenkin jälkeen niin, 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 tämän Viron, meidän, meidän luterilaisen kansan, niin kun sen hengellisen huollon jotenkin ohjas sitä. Kyllä se ta näin tapahtui, että et, et siis siellähän telotettiin näitä inkeriläissyntyisiä pappeja, mutta kun Laurikkalalla oli Suomen kansalaisuus. Ja hän viime, Aivan. viime vaiheessa asui sitten tuossa ihan keskellä Pietaria Suomen lähetystön tilojen yhteydessä. Mm -hmm. ja, ja silloin suurlähettiläs Paasikivi niin kun koitti suojella hänen työskentelyänsä, koska meillähän oli Suomellakin Tarton rahansopimuksessa luvattu inkeriläisen kulttuuriautonomia. Että siinä oli hänellä oli jonkinlainen poliittinen tuki siihen työhönsä siellä. Mutta että hän oli todellakin viimeinen siis, pappi, joka sai avoimesti toimia siellä. Mikä nyt on avoin, mutta niin hän niin, joutui paperiin, niin. siis jatkuvasti niin kuin kävi tätä puolustustaistelua kirkon puolesta, mutta samalla antoi valtavasti aikaa ihan seurakuntalle. Hän piti ja hän huolehti siitä, että se niin kuin Jumalan sana ehtii juurtua. Hän tiesi sen varmasti nahassaan, että tämä ei voi kauan kestää. Kirkko-kirkon jälkeen suljettiin verotuksella, se oli ihan ja, ja muulla tämmöisellä tavalla, ja papit katos, eihän niistä silloin vielä tiedetty mikä heidän kohtalo oli, hmm. mutta niitä vain vietiin pois. Ja, ja, ja myöskin opettajat Kolppanan seminaarissa kasvaneet kirkon. Ja koko tai sivistyneistä koko sivistyneistä, sivistyneistä. Silloinhan minun, pois päivä minun päivä isoisänikin huolehdittiin hänen poistumisestaan tästä. Yeah. Että äiti hän muutti sitten, tai isoäiti lapsi, ja niin muutti 20-luvulla jo Suomeen. Mutta, mutta, siis kyllä se oli itsenäinen kirkko siis netkaudella. Ja, ja, ja todellakin niin siis tämän, sinnehän siirtyi ensin tämmöiseksi se, se superintendentiksi semmoinen vanha tämän yhtenäisen luterilaisen kirkon pappi, mutta kun heidät sitten likvidoitiin, niin todellakin konsistorion jäsenenä Jalmari Laurikkala valittiin, siis kirkollisesti hänet valittiin piispaksi. Ingerin kirkkoon, mutta häntä ei koskaan siihen tehtävään vihitty, koska joo, se, jo. olisi ollut jo provokaatio. Niin, niin, mä, mä ymmärsin, että siinä oli osittain myöskin kysymys joo, tästä, että, se, et hänkin oli todennut, että, että, jos, et, mitä korkeampi nimitys, niin sitä alttiimpi on sitten. Joo, kyllä, ne, kyllä se oli siinä varovaisuus toimenpide, mutta tosiasiallisesti hänet on valittu piispaksi. Just, joo. joo. Aivan, aivan, Ja, ja, ja sitten hänet 37 karkotettiin Silloinhan viimeinen kirkko myöskin suljettiin. Sen jälkeen joku sanoi, että kirkko kuoli, ei se kuollut. Se eli, eli kodeissa, siellä karkotuspaikoilla, Hiipinässä, Siperiassa, missä, mihinkä sitten myöhemmin lähetettiin yhä enemmän väkeä. Se oli vahvasti tämmöisen matalakirkollisen kansan uskon niin läpitunkemaan. jo silloin. Siellä oli tämmöisiä herätysliikkeitä, jolloin siis tämä Aivan. esimerkiksi evankeeliset ja lestaadiolaiset ja Aivan. hernhutilaiset, siellä oli muitakin tällaisia liikkeitä, jotka niin kuin, oli huolehtinut siitä, että se on kansanparissa jo se aktiivinen uskovaisuus. Ja silloin, silloin he jatkoi sitten eräällä mielessä, niin ottivat sen paimenuuden kuka, kukin vuorollaan ja seurakunta eli kodeissa juhli hautajaisissa ja häissä, Just, joo. ja eihän e e e sitä mikään tapa semmoista niin. seurakuntaa. No, no miten, miten, miten siis, miten semmoinen äh, yhteisö elää? Viimeinen pappi lähtee 37, ja, ja sitten hän sieltä vasta sodan aikana se valtava muutto sitten alkoi, ja sitten vieläkin sinne jäi. Jos lapsia ja. syntyi, kastoko heitä, joku... Jos heitä meni avioliitto, no se järjestelmähän edellytti, että se meni viranomaisen edessä, mutta oliko kirkolla tämmöistä jonkunnäköistä siunaamista tai mitä siellä oli? No kyllähän lapset kastettiin yleensä ja, ja, ja siis kun tuo Laurikkalahan näki hyväksi, että, että hän niin luo semmoisen järjestelmän, millä, millä niin nämä palvelijat sitten auktorisoidaan. Eli oli tämmöinen seurakunnan hoitaja ja muu, joka Joo. sitten keskuudestaan valitsi, että se on, se on aito tapa viedä se paimenuus eteenpäin. Ja, ja tota, kun miehet oli tapettu, siis nämä siis tämmöiset systemaattiset mm. surmaamisethan surmaamiset alko, hän Stalinin aikana, siis 36-37. 1937 mm. oli suuri ja, vuosi, niin sinne jäi leskivaimoja, tosin he eivät tienneet, että mies on kuollut. Heille ei sitä paljastettu vasta 90-luvun alussa, niin saivat tietää sen. Mm. Ja sitten naiset otti paimenuuden. Tähän on hyvin tunnettu näistä saarnaajanaisista, naisista, tämä Ingerin kirkko. Aivan. Eli siellä oli, siellä oli vahvoja naisia, sitten, jotka otti sen opetuksen, jonka he olivat saaneet jaettavakseen lapsilleen ja, ja muille tuttaville. No kun Laurikala sitten tuli tänne Suomeen, niin hän tuli juhlittuna Öö, Inkerin piispana sitten tänne. No justiinsa. <laughs> Kyllä hän tuli hyvin, hyvin tota, vaikeeseen tilanteeseen, koska hän tuli siis Suomi. Hmm. Suomeen. Eh niin, joo, ennen talvisotaa. Ja sitten koitti saada virkaa, ja, ja tota, sitten jo 1939, juuri sinä vuonna kun hän sai kirkkoherran viran Hausjärveltä, niin syttyi talvisota. Hmm. Ja, ja tota, hänet kutsutaan sitten sotilaspappina palvelemaan tuota, valtiota ja, ja hän tapaa sitten vankileireillä valtavan määrän omaa ja seurakuntalaisia, siis inkeriläisiä. Hmm. Niitähän, niitähän, tuli sitten talvisodan, mutta erikoisesti jatkosodan aikana vangeksi ja, ja, niitä, niitä siis Laurikkala sitten vankileireillä kävi tapaamassa. hän, hän aloitti työn, Hausjärven seurakunnan kirkkoherrana, mutta no. hänet irrotettiin sodan aikana tähän vankisieluhoitoon ja, ja tota, inkeriläisten sielunhoitoon, koska sitten jatkosodan aikana 42-43 vuonna noin 60 000 inkeriläistä muutti Suomeen Saksan valottomilta alueilta. Ja nämä oli hänen seurakuntaansa silloin. Hän hmm. hoiti kirkkoherran viran, mutta hoiti sitten nekin. Hmm. Mutta hän oli tottunut siihen, koska silloin neuvostovallan aikana, kun hän oli siellä Inkerin maalla, niin hän saattoi pitää kolme neljä jumalanpalvelusta yhtenä päivänä. Hän matkusti siis suunnattomasti. Hän oli koko ajan liikkeellä, hmm. koska siellä ei ollut pappia, Hän, hän, hän kävi kastamassa, vihkimässä, yes. siunaamassa yes. Ja, ja piti rippikouluja. Yeah. Nämä rippikoulut olivat hurjan tärkeitä. Ja sitten se, mikä säilytti sen uskon, oli se, että kun se oli semmoinen vanhan vanhankantainen kant pappi, niin se, siis, se piti huolen siitä, että ne kymmenen käskyä ja uskontunnustus tunnustus, sisämeten ne niin piti osata, osata. ulkoa. Aivan, ja jo. niillä eväillä, kun raamatut, virsikirjat ja muut vietiin pois, niillä eväillä se seurakunta eli. Aivan. Tuolla jossakin siperian työleirillä, ne niin istatti hirren päälle ja rupesivat laulamaan tuttuja virsiä. Ja joku tunnusti siellä uskon tunnustuksen, yksi muisti yhden pätkän, toinen toisen päin, sinne syntyi Jumalan eli, eli, kyllä se ulkooppiminenkin vielä on jossakin oh, <coughs> jo, ei jo, kaikki vielä... voi katsoa tuosta tabletista. Ei, kyse, se on hyvä. <coughs> niin. yeah, no niin, sitten, sitten hän, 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 tosiaan oli täällä Suomessa ja sitten hän, vielä viimeiset vuotensa vietti Ruotsissa, mutta, mutta tähän, tähän loppupuolelle vielä tämmöinen, että siis osin olemme tässä keskustelemassa myöskin sen tähden, että, että me olemme ymmärtäneet, että olet ollut mukana tekemässä tämmöistä dokumenttiohjelmaa tästä, tästä Laurikkalasta. Mikä, mikä, projekti tämä on ollut? No nyt kun olen eläkkeellä, niin me on nähnyt sen, kuinka suuri merkitys Selim Jalmar Laurikkalalla on ollut Inkerin kirkon säilymiseen, sen elämään ja sen arvoihin. Ja mies on joutunut niin kuin työnsä tekemään semmoisilla foorumeilla, jossa ei, niin ei ole ollut tätä asiasta kiinnostunutta mediaa, joka olisi tallentanut se, hänen elämänsä, työnsä. Hän on ollut aina niin kuin jossakin tavalla varjon puolella tekemässä. Ja aivan uskomattoman mitään kuluttava työ. Minusta niin se on sen arvon, että me kaivetaan nyt se täällä näiden historian varjojen takaa esille. Me, me, te olette käyneet siis me käyneet, me, Mulla on tässä ympärillä sellainen ryhmä, joka on lähtenyt tekemään semmoista TV-dokumenttisarjaa. Hänestä noin kolme neljännes tunnin, siis tuommoista vajaan tunnin ohjelmaa. Ja. Ja, ja, hänen elämänkertansa, hänen työnsä käydään läpi ja me ollaan kierretty nyt ne paikkakunnat, missä hän on toiminut, elänyt hänen syntymästä lapsuudestaan sieltä Pyhärannasta lähtien, sitten nämä Inkerin alueet ja nyt on myöskin käyty Suomessa vähän niitä vankileirejä, missä hän on käynyt ja aivan järkyttävän puhuttelevia on ollut ne inkeriläisdesantit, jotka sitten mm. tietenkin silloin sodan aikana ne telotettiin mm. vakojina, niin hän sai niitä myöskin sieluhoidettavakseen ennen telotusta. Ennen sitä, ja tietysti. siellä tuli muutamia uskoon ja, ja niiden mm. kirjeitä on luettu. Mm. Ja, se on... ja hänen, hänen sukulaisiansa on siis elossa vielä. Hänen sukulaisiansa, siis meillä me on koko tämä intiimi materiaalihan tulee juuri siis Selim Jalmari Laurikkalain tyttären pojalta, joka uh -huh. asuu Hyvinkäällä ja, ja hänellä on valtava määrä sitä materiaalia, joka, ja Laurikkalakin vei tietysti arkistoihin raporttinsa ja muita, mutta siis se kaikkein intiimein materiaali on siellä, valokuvat ja, ja kirjeitä ja, ja tämä antaa siis ihan toisenlaisen kuvan, kuin siis se, mm. ne raportit, mitä hän mitä saattoi hän se, tehdä, on, nekin aivan. on painettu tietysti historian hämärään tässä osittain tämmöisistä meidän yhteiskunnassa vallinneista niin kuin peittely yö, mm. että ei, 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 nyt nosteta Aivan. tätä että provokoida tässä ymmärrettävää varovaisuutta mm. tässä politiikassa. Ja minusta vaan nyt Laurikkala, kun meidän piis, nykyinen piispa Aare Kuukauppi, jolla on perheen kautta siteet Laurikkalaan, niin hän että hän on profeetta. Siis hän, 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 on, hän on siis karismaatikko. Hän on sellainen henkilö, joka niin antoi elämän uskon tälle inkeläisen kansallinen kaikkien myllytysten keskellä. Mikä... Siellä, että kyllä, se, kyllä se nyt jonkun dokumentin no, väärti on se mies. Patsaankin voisi laittaa, mutta sen hän varmaan kumoi sitten, jos semmoisia Joo. Niin, hyvät katsojat, me olemme vasta pääsemässä alkuun Jalmari Laurikkalan elämään ja, ja Isto Pikkala, joka on ollut täällä vieraana, niin, niin niin, niin on, näyttää siltä, että, että jos tämä innostus vähenkin siirtyy siihen dokumenttiin, niin me tuomme saamaan ja näkemään tosi merkittävän kolmen ohjelman sarjan miehestä, joka on monella tavalla jäänyt unohduksiin, mutta jo niin kuin tänään kuulimme, on, on mies, jonka, jonka elämä on syytä kaivaa sieltä esille ja tuoda meille myöskin osaksi meidän omankin koko kansamme ja suomalaisen heimon historiaa. Me jäämme odottamaan Jalmari Lausikkalan elämästä kertovaa dokumenttiohjelmasarjaa ja sitten taas pulssi palaa uusiin aiheisiin.